Chelsean hukkaan menee kyllä se Giuseppe Joe Funicello. Strandvall, joka on ollut hyvässä vireessä kyllä tänään. Pikkusiirto sinne Funicellolle. Funicello lähtee haastamaan. Ja oi mikä nosto, sieltä pääsee Okoduka takatolpalta. Onpa upea nosto nyt Funicellolta, mutta aivan ei onnistu tämä 21-vuotias nigerialaisvahvistus tekemään kauden kuudetta osumaan. Tässä vedet tilanne uudestaan. Funicello nostaa, Okoduka tulee hyvin sieltä takaa. Oikealla jalalla pää. Myös suomalaista turvetta maan pinnasta ja sen takia hiukan epäonnistuu syöttö. Funicello pitää juuri ja juuri pallon pelialueella. Funicello. Maaleja aikaiseksi, kun Pele Corleone tekee nyt todella tärkeätä työtä. Ricketts todella hoistaus paikassa. Ricketts pitää palloa laukoon, mutta voi voi. Manninen pelaa laitaan Cleaverille. Cleaver saa pallon haltuunsa. Funicello on edessä. Cleaver hakee uutta keskitystä. Ja oikein mukavasti heti alkuminuutista lähtien. Ja mikä siinä eläessä, kun oma joukkue siirtyy jo toisella minuutilla johtoon. Hieno puolenvaihto. Nyt on Funicello vauhdissa. Keskityspaikkakin olisi. Funicello kaventaa edelleen. Sitten korkea keskitys takato. Jää nyt oikeastaan siihen, mihin tuo MyPa-pelikin päättyi heidän osaltaan. 2-1 tappi. Siinä olisi ollut mahdollisuudet kuitenkin hyvää tilanteessa. Hyvin Gruborovic sinne väliin. Koroman taakse. Funicello. Koroma liukastelee. Onnekas jättänyt Olofssonilta. Eka Lee pelaa Funicellolle. Funicello hienosti sinne taakse. Siellä on Chavez pelaa varman päälle tässä tilanteessa. Funicello ja oi pistää hienosti putket. Ja vielä oli syntyä paikka. Uusia keskityksiä tulee ja nyt siellä on vaikka kuinka paljon. Ja keltapaikka. Puolitoista minuuttia. Siihen lisää aika päälle. Pallo laitaan. Keskitys korkeana ja jälleen vähän nettönyttä. Sinne maalille. Pesonen torjuu ja haka purkaa aina sinne keskialueelle asti. Huikea loppu on tulossa putoamiseen taistossa. Loistavasti pelaa Funicello tämän tilanteen. Pitää pallon edelleen halussa. Lähtee sitten itse laukomaan. Voi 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 voi. Buffington now. Casaguirin tries to send it. I think he was looking to the far side for Buffington. You're checking that for Massey, rather. Couldn't get it all the way through to him. Here's a big burst here for Funicello. Funicello for Maryland. Let's a crack go, and that one just goes up and over. Far side. And again, Funicello, who's been strong back there, getting into play. Done a great job at that back position for Maryland tonight. Gets another foot on it there as Maryland gains control again.